Sehän on tutun näköinen polku. Komia on keli peevelin peeveli. Mereen. Takahtoo vieläkö kehtaa yhden lähteä tämän jälkeen hakemaan, vaan se saattaa olla, että se on viimeinen kerta, kun menee saareen, ei tiedä vielä. Huomenna tulee ryhmäkuljetus tänne. Ne lastarilla ottaa tuosta, minkä kerkiävät, ja sitten illalla lailla varmaan käypi ottaa autoja, niin jos jääpi ottaa. Ne varmaan siivoo. Melko vähin ne menee puu. Oo. Sanotaan, että eihän tätä ole kukkatulolla ulos. Se ei ainakaan ole vielä. Vielä kirjoittaa. Perustin vaan kaiken maailman kulukia, kun täältä nyt tuota... Täällä oli joku tapahtuma vissiin torstaina, niin nyt on niinku tiistai. Torstaina oli joku tapahtuma. Piti kuulemma saada noita puita pois täältä. Oho, mun rammari soi pitää. Niin, mä en tiedä, miksi ne piti nämä puut saada pois, kun se oli joku vintakekelekka tapahtuma. Tai jääkö ne täällä sitten... Mehtätielle, vaan missä ne ajaa oikein. Ne kuulosti, että pitää puut saada pois. En tiedä. Tehdään mitä käsket. Niin, täällä on ollut rattorilla polttopuuhakija ja nuppiautolla on tuostakin haki eilettä nuppiautolla yksi. Sitten tuolta suoralta haaralta on hakenut tuota kaksi rattorikuormaa on polttopuita ja no se oli Sepino tuota lähti niiden rattorien matkaan, minkä näytin edellisellä videolla, niin se oli se privaattilappu siinä päässä, niin siitä se oli ottanut. Ei tällä kyllä pitänyt ketään olla. No. Kun aurinkolasit on päässä, niin sitä tuota... Näillä... Polarisaatiolla niin näet tuohon puhelimen ruuttu, että mitä sinne kirjoittaa. Oi. Näkö täällä ei ottaa autoja sitten, vaan mitkä valot killotti äskettä, vai oliko ne ottanut mökkien katolta? Jotta tuikkui. Vielä täällä yks tuota ajokone hurjani on yksikseen touhuamassa. Ei varmaan enää hirmuisia tuossa oo. Se oli kuulosti, että se huomenna vissiin on. Huomenna on niinku valmius. Siinä on mäntytukkia jo. Siitä on jo otettu koivuja ja... Ja. Mitä tällä kaikkea on tehty? Minä menen tänne eteenpäin ainakin. Tuosta samaa numeroa kuin mikä on tuolla suoralla haaralla siinä ekassa. Olisiko tuo niin, että täällä olisi pikkutukkiloisia kuorman verran? Eikö on noin tuossa 3 metrisiä? Katsotaan vaan paljonko niitä on kasoonut tänne. Tämäkin on tuota samaa numeroa kuin tuossa aikaisemmin. Siinä ei oo ku vähän toista nippua.
On täällä vain näitä kasoja vielä. Kyllähän se on tiukka paikka, että saaviko ne vielä huomennakaan näitä tyhjäksi täällä. Huomennakaan tyhjäksi. Oi. Lähtee ihan valtoimen. Siinä on koivu ja os kuorma vähän toista. Valehtelee vaan nuo pinot niin paljon, kun on tuommoisen 1,5 metrin korkuisen maavallin päällä tuossa. Pitäisikö se kokkoilla noita pikkutukkia, miten hän tuon tekis? Tuossa niin siinä välillä on sitten se pikkukasa ja risteyksessä on ja. Ei niistä tuuppiruu kuormaa vielä. Pitääkö ne antaa olla, että ne ajat on se. Torstainakin mittaa ja paikalla tuolla, niin saapi mitattua silloin niin sisällä, jos joku hurja kävi aamulla hakemassa täältä aikaisten kurma. Nää varmaan itse lähden huomenna jonnekin, varmaan tuonne pohjoiseen suuntaan. Ja kuitenkin, niin, jaa, on tuolla vissiin käännyt. Käännetin paikka tuolla suonlaajassa, vaan mikä tuo on kattunut. Pitäis ottaa sieltä siihen vaaran päältä kotikylältä niin koivuja ja veistunut lämpövoimalalle pajalla ja kävisikö sieltä suolta hakemassa sitten Tervolan tukkia. No musta oli tuo. Oliko siinä tuota nuotiota pietty? Ihan niinku nokipuu oltu. Kato, minä siitä alan lätkimään tuota koivuja kyytti. Minä että pitää vilimata tämä kuitenkin, kun kääpi täällä vasemmalla haaralla perällä. Täällä ei ole. Eilen kävi 2 kertaa, mutta ei tätä ole tullut nauhoitettu.
50 minuuttia siinä meni. Tai eihän se tässä teille nää monena minuuttina. Tehdään vähän tämmönen erikoinen. Katsotaan tuolla jää vielä. Oh, siitä me saavat isännät kerätetty. Pätkät mitä jäi. Mäkilleen polttopuiksi. Kuitenkin kesä ajelevat täällä ja kahtelevat. Kahtelevat maisemmin. Katoanko menisi kamerakin lähtee päästä. Samalla vahti. On mielettömiä. Pärtyjä. Vaan kahtoo tuommoista rantakoivikkoa. Rantakoivikkoa se on. Nyt se on lokaasuissakin. Hyi kaikki. Hyi kaikki. Olikohan se kello? Kerkinkään minä ton lämpövoimala leviin. Näitä ei kyllä kovin sillä lailla niinku hotsittais viijattu. Terminaalit, jos näitä, jos sattuu olematta, joutuu siitä siirtelemään näitä. Niin. Ei sillä lailla niin navostele tämmöis. Katoahan tuossa. Pätkä. Pätkä törsyt. Näyttä se ei tuota. Annamme tuon valaammeksi, jos minä kuitenkin menen tehtaan. Onpahan kaketsu valaamme. Mikä se oli se numero edes? Joku 665, mikä se? 6569. No niin. Lähetän mä tuota. Lähetän mä tuota laseettelijä. Lähtisikö tuon kertaan latingista tästä? Oi. Hyvinkö menee liukkaaks sitten? Gurru. Jaane vaan huutelee minnoin jo tulla. Siinäpä sitä taas oli koe-eläinpuisto. Koe-eläinpuisto on vähän toista jaksoa kerkesi kuunnella. Pajalaan. Energiapuita tuui. Persenmäki-lanssista kävi hakemassa. Hakemassa joo, koivuloisia, pari kouraa havuja nosti, että sai ihan täyden näköisen kuoron pahimmolle ja tolovan nakatvaille etunipusta.
nappasi siitä täytteen sitten kun oli. Siellä oli höyryä. Höyryä lämpönä. Värmeverkki. Kuin tällä on se sonkki ja pajalla ympyrässä. Kyllä ei monesti ei tarvi pysähtyä, kun tähän ympyrään tulee. Liukassa se saattaa tietenkin olla. No. Kauhaa, kun on kirkas. Kirkas vaikka pilven läpi paistaa. Mistä se kääntyy? Tuolta. Näen tällä tuolla on. Tuolla on pino. Tuossa on hakkurivehket. Jaha. Tuohon on purettu ja... Vieläkään ne saapi tuonne. Tähän on tutun näitä samoja koivuja. Saapikaan tänne purettua ihan tänne. Saapihan ne kun purkkimalla laittaa. Ja ihan tuota. Lumivalliin kiinni. Ui. Oliko täällä oli pakka? Täällä oli 8 astetta pakkasta. 17 oli kun lähin siellä. Metaasta 13 taisi olla, kun nää meni 17 kun lähi. Saapipahan tuota koko tilan käyttöön. Pikkusen on niinku vaille jäänyt tämä lumeen puskeminen. Ja syksyllähän minä tänne toin viime, tai syystalavella silloin. Ja taasin mahtaa ottaa vilimiäkin sillä kun puriin, niin se taasi päästä tuonne melko etti. Mutta silloin niin taasin purkaa just samalla lailla tälleen niinku umpiperään. Umpiperä. Mutta täällä ei oo väkkää. Väkkää näköisellä tätä tohtii kuvata. Tästä sitten ajella sinne jängälle hakemaan Tervolan tukkia, mitä silloin juonsin silloin se yhden kuorman. Tai ne kaksi nippua. Lähtee Tervoon. Tää siellä lähikkää, vaikka ei aikoihin ole käynyt pari viikkoa.
tää nyt tulee jo niinkö perjantaina, olisiko 3 viikkoa tullut, en ookaan lähtekään mä siellä lähinnä, niin ei unohdu. No, piru oksattus, törsette. Eihän ne oo sillä välissä, että ne ei lähde kun nostaa. Lähtee, vahtaa olla niin tiukasti. Miten se nousi nyt ylös mulle? Nousihan se, kun nostaa jalakkaan. Ui. Kerkesikö se lämmetä kajuutta yhtä? Minä panin tuossa niin viime tingas. Onhan se lämmin. Kulli Olli Granström. Tuli niin visu kolotuhot. Ei sopinut ohket tingit lähtemään. Laitetaan tuo. No vain tuossa semmonen pirumainen pykälä tuossa, niin ei pysty niinku keulaa kääntämään tuonne oikealle tuossa päässä pitemmälle. Laitetaan nyt tälle urkkimalla, no on tuo viereinenkin pino tuohon. Laitettu samalla lailla urkkimalla. No. Kato. Pyörähti. Ei me pätyy niitä ihan limittää, niin ei hakkurimiehellä on. Työmaa reviä. Ja tuolta tuo iso jytikkä vielä matkaan puristetaan, että se kääntyy suoraksi. Joo, ne eilen tuli ne hubbarit. Minä tuossa ilmoittelen vielä jollain varmaan eri videolle laitasta. Jos joku on vaan innostunut, niin joutuu jonkunnäköisiä hintoja, niin kunhan minä saan selville vain postikuluhommat ja nuo, että mitä ne maksaa. Osaa suunnalleen arvioida, kun lähettää sen palakintohuppari ensin. Alkaa sitten se teepata homma miettimään ja suunnittelemaan. Mihin se jäi kiinni, kineeksi?
kinekseen ja niinku armeijassa oltiin kineksessä. No ei sillä kyllä joutunut olemaan muuta kuin päivystysviikon lopuksi. Ei tainnut olla niitä... Yksi taisi olla silloin morttin aikana, niin se häly... Hälyviikon loppu yllättäen tuli tieten, niin sehän silloin tuota joutui olemaan niin ekstra kineksessä. Muuten ne oli ihan noita päivystysviikon loppuja, mitkä oli etukäteen jo tiedossa. Siinä mielessä melko nätisti selvisi kyllä armeija, kun linja-autokuskina olin. Voipi sanoa melkein, että oli joka pyhä aika, niin oli tuota lomaat pois lukien tietenkin ne päivystykset. Kun se kantahenkilökuntaan kuuluva oli se... Niin kantahenkilökuntaan kuuluva se hyvin on. Meidän joukkueen johtaja, niin se sanoo, että tuota, hän saattaa aija viikonloppukeikkoja. Palakkakuskina, että se saa vähän hyvän liksan siitä, että sen kun ajat sinun, se ei mulle kuule passa. Mä kerkesin ja minä aija piru. Mitä mulla tuli? 16 000 kilometriä sinne. Sillä linja-aalto tuli jo sikseni kilometriä. No. Lähtöjen määrää en muista, mutta ne meni yli, että heilahti. Taas jo ensimmäisen kuukauden aikana, kun kortin saa, niin taasi tulla täytten. Niitä oli niin mahdoton niitä reissuja. Sotilaita, kun niitä sotaveteraania. Ui saatana, sekä oli vielä oksa kiinni siinä. No eikö se irrettä? On ne sitkaita nuo oksat. Tuommoinen ei kummonen riuku ollut. Turkua myöten kuli sillä linja-aatolla, kun oli spollet lähti moottoripyöräpalloon, sitten lähti ajoleirille sinne keväällä, niin hän piti käydä viemässä sinne ja tulla takaisin sitten sodan kyllä ja käydä viikon päästä hakemassa, tai siinähän jo tuli, mitä sitä tuli, sitä tuli loppuun 5000 kilometriä taas tulla niille, kun hän on se sodan kylästä, niin sitähän on toista 1000 kilometriä tullut Turkuun suuntaan. Siellä yksi yö ja takaisin. Paikallisen linja-autokuskin kanssa kierreltiin Turkua. Se tuli autohallita joku kappari kysymään, että onko se varusmies koskaan käynyt Turussa. Minä, että no, kyllä se taitaa olla ensimmäinen kerta. Se kuulutti autohallilla sitä sikäläistä pussikuskia tulla sinne toimista. Sitten ottakaa tuolta hallista joku auto, mikä on vapaana vaiheella. Lähden näyttämään pohjoisen miehelle Turku. Ei siinä, iltaa asti ajeltiin ympäri Turkua. Mukavia tommosia reissuja, mitä muistaa. Varmasti ei muista kyllä, että olisi käynyt kakkoon Turussa, jos tommosia spesiaalijuttuja. Mikä se on, kun nuo joka kouralla nousee, vaikka yritin kyllä laittaa siihen malliin, että ei pitäisi ristironkkelissa olla. Sotaveteraanien kanssa oli mukava käydä kaiken maailman
mitä niillä nyt oli, niitä semmoisia vuotuisia kokkoontumisia. Lähteä tuolta mistään asti minä niitä ylimmät keräsin. Kiilopäältä taasin ollut. Siitä lähdin keräämään ja Sodankylään ja sitten sitä mentiin jonnekin Rovaniemelle, Kemijärvelle ja minne milloinkin aina niin heidän tapaamisiin. Se oli jännä homma, että kun jossain pihalla oltiin siinä, vaikka joku tupakkitaako oli ja polttihan niistä osa tupakkia, niin ja piippua ja sikaaria imeskentelivät, niin kuulin ihan selvästi, kun ne puhuu niin jostain sotataistelutilanteesta ja tuommoisista. Itse sitten on verkin, että siinä on, nyt on niin mahdollista kuulla ihan niin oikeata tarinaa rintamalta. Ei se, kun siihen pääsi muutaman metrin päähän, että kuulo etäisyydellä, niin se loppui se puhe, kun se ei. Se on jännä, ne ei kyllä alkanut ulkopuolisille puhumaan. Minä monta kertaa kuulin ja yritin hiippailla vähän niin lähemmäs. Ne kyllä loppui ne raatit siihen. Ei siis sillä samalla kertaa, vaan niin useammalla reissulla yritin kuunnella, että mitä ne niin puhuu ja minkälaisia tarinoita. Vai ei niitä päässyt kuulemaan. Onko se sitten, että ne vaan keskenään puhuu niistä, joilla on kokemusta tai joutuneet kokemaan niitä tilanteita. Kyllähän se ymmärtää, nehän on varmaan osalle ja onkin aika henkilökohtaisia juttuja. Urheilujoukkueitahan niitä piti kuskata. Kuskatakoon hiihtoporukoita, mitä missä niitä käytiin. Kaijaanissa käytiin varusmiesten ampumahiihon mestaruuskissoissa ja Suomen mestaruuskissoissa. Semmosia kaikkia Rovaniemellä hiihtokissossa. Oli katsotaan sitä kulukku. Yhdistelmäreissuja ei hirveitä ollut. Sarjojärvelle kävi viemässä jotta pankkuja ja semmosia, mutta siinäpä ne taisi olla muutama ihan yksittäisiä semmosia reissuja. Yhden kerran kävin Tervolassa. Tervolassa kävin viemässä varikolle huoltoon peruskorjauksen pankkuja. SR, eikö mikä se oli? SR, eikö se oli? Mikä oli nokkamalli, se sisun kaksi akselia. No helvetti, se oli huono kulukenne se. Sen kun saa sieltä autohallin päästä, niin liikenteeseen vaan siitä omalta parkkipaikalta. Sammolla löylyllä Tervolaan asti, ettei tarvinnut taas alkaa selvittelemään, että miten se saapi irti liikenteeseen. Kaksi pankkua löysiin puolikkaan päälle, se meni niin takapainoiseksi se kärry sitten, niin eihän se kun se vetoset oli ilmassa ja se kului, miten se pitää mikään rengas. Roikku sieltä perästä yli sen takimmaisen pankun takavaunun.
Kato, onko niin painava. Miten oli noin painava kooralli? Tämmösiä koulun vänkkä. Ne oli sitten 7-4 oli painoakin. Ihmeen painavia nämä kyllä oli. No yritetäänpä siihen saada, että se nousisi tasalle. Vähäkäs sen näköinen, että on yritetty tehdä siistin näköistä. Mä ei sitä kertaamassa ole käynyt. Yhden kerran on käynyt 9-päiväisen kertaamassa. Että sain lopultakin ne korpinnatsat, mitkä tuota juopoteltiin silloin. Pariin tuota. Kaverin kanssa. Sitä on sitä naurettu jälkikäteen. Se oli melko katkerää paikka tuossa. Kappareille sen. Siellä oli, kun nehän ehottivat tieteni aina, että kelle korpinnatsat antaa niin palvelusaikana. Ja no, vähän pelin toimistaan, kun viettiin noita loma-anomuksia sitten. Niin siinä pöydällä oli jo muutama pari kolme kertaa, kun minä näin. Minä ylensivät aina tietyn väliin ajaa siinä aina sitä porukkaa. Pari kolme kertaa näkyy se lista siinä pöydällä. Siinä oli minun ja sitten minun kahden kaverin kanssa, kenen kanssa pikku koomassa oltiin yksi torstaa keskiviikon iltavapaan jälkeen. Niin autohallilla ei aamun käskyjä ole herätty siinä. Sen ne kyllä muistivat. Joka kerta oli tussilla veetty nimi yli. Sitä ei ole pitkä aika, kun tässä vasta naurettiin niistä yhden toisen niistä kavereista kanssa. Se oli kova paikka niin. Autohallilta ne tuli ne ylennysjutut, mutta minä en tiedä miksi se sitten vääpeli kuitenkin, niin komppanian vääpeli sitten, niin viivasi aina yli ne nime. Semmosia kaiken näköisiä. Pikku juttu. Ja mikähän se oli se baarin nimi siinä? Siinä mentiin se kellari siellä. Siellähän sitä istuttiin aina. Jos keskiviikkona pääsi iltavappaille, vai sitä kun meikäläinen ei monestikaan päässyt iltavappaille, kun se oli aina aamulla joku aion lähtö, niin oliko sitä, että pääsikö sitä edes? Taisi olla, että jos aamulla oli lähtö, niin ei päässyt edes. Miten se on? Jotta rajoituksia siinä kuitenkin on. Ei jaksa muistaa sitä jo helvetti 400 aikaa. Onko sitä niin vanha? Onko sitä jo niin vanha, että omasta elämästä voi sanoa, että 400 sitten? Voi kaa. No kyllähän se on kesällä tullen 25 vuotta täyttä. 99 meni, nyt on 24 vuosi, niin eikö sitä tule 25 vuotta? Laitellaan Manu. Ei tää nyt loppuun se hirveesti joutunut edes urkkimaan. Tuo ei niin korkea ollutkaan tuo pino tuohon. Mistä niin kärryn nosteli. Se ei tullutkaan niin korkea. Just se tuli samaan korkuneen kuin noista viereisistä pinnoista.
Kylällä pääsi käymään aina keskustassa, niin joka aamu, jos halusi. Kun... Silloin kun, tietysti sitten vasta kun vanhoina oltiin siellä. Niin... Tota, varusmiehenä käytiin, kun kellä oli sotilaskoti tuo autoviikko, niin tota, joka päivysti sotilaskotiautoa. Niin... Niin, sitä Ransetin reohkalla, niin tota... Tuli vannaa niitä 80-luvun ransetteja, semmoisia nappisilmäransetteja. Harmaa musta oli vielä väriltä semmoinen puolestaan välin kylkkiä. En muista, oliko se yläosa musta ja alaosa harmaa. Sillä käytiin tuolta Sodankylän ossuskaan, ennen mahtanut S-Markettia siihen aikaan. Olisiko ne ossuskauppoja ollut nimeltä? Sieltä käytiin hakemassa tuota, aina tarvikkeita tuonne sotilaskodille, eli mitä nyt on tarvikassille, kaikki levitteitä ja kinkkuja ja salaatteja ja sun muita. Ne oli valmiina muistaakseni, sieltä ne vaan käytiin niinku hakemassa. Sitten muita hommiasioita piti tietenkin hoitaa siellä samalla. Niin ja postiahan sitä haettiin. Eihän se meni Ransetin takakonttiin vaan kyykkyy sinne. Ei sotilas, poliisit, partilakatot, ne kahtovat ja sotilaskotiransetti menee kauppareissulle. Ei muuta kuin portit auki. Niin, sitä pääsi käymään vaan asioilla ja ostelemassa tuota tavaraa. Tai mitä itse tarvii. Melko liki se meni. Minä kuuntelin, että ei se ole, eihän se ole likimaa. 20 senttiä. Onko ne loppu hiekat? Ei. Joten ne piti aikaisemmin tehdä lappua, se tuli tosiaan meillä se uusi tuota sovellus tuohon, niin pystyy sillä lähettämään nyt kuormat, ei tarvita lappuja ennen. Pikkusen vetasi pääsiäisen alla niin vetiseksi tämän kelin. Joo, oh. Pajallaan tosiaan purin niitä koivuja ja... No siinä oli sitä liikennettä tiellä ja puhelimessa, niin eipä tullut kuvattua mitään. Kävin sieltä suolta hakemassa, niin yhden pikkutukki kuorman kiilasin tuota täräneosahalle ja sitten tuota kuusi tuki nostelin kyyttiin sieltä ja jätin ne päälle sitten ja nytten kävin tuota. Nyt on niinkö torstai-aamu. Niin, Tervolan veljekset Vaaralle kävin viemässä. Kuusen vastaanottoviikko oli nytten, niin kävin sinne viemässä. Ja sittenhän se on viimeistä kertaa saare. Nyt on viimeinen kerta, sillä minä sanon siinä aurinkoisella kelillä, kun ajelin saareen, että saattaa olla viimeinen, vai ei se ollut viimeinen se kerta, että kyllä se nyt on tuota viimeinen kerta. Siellä ei saattaa olla, että jääpikö mittaan mulle, vaan mennään kuitenkin käymään siellä. Jos sieltä joku karttu löytyisi kyytti. Se vanhempi mersy jo aamulla kävi sieltä pikkutukkia keräämässä ja onkohan se sahalla tuota kohta tuossa kaaliksissa. Minä käyn kokkoilemassa jotta kyytiä, ne pitää ne haarat ajia melkein läpi ja sitten täältä piti jollekin isänälle viiä polttopuita, vaan se saavi päällikkö tuota touhuta sen homman. Niin sitten katse on slyt.
mutta juonipaljastuksia heti alkuun, niin jäätie myös tehdään ensi talvena tuon samaan paikkaan ja sitten käsittääkseni siihen Joonin viereiselle saarelle kanssa. Se, tämä jäätierekkailu draama niin jatkuu. Koemme jännittäviä tilanteita jäätielle. Loppuuko sesonkin kesken? Kuka vie toisilta kuormat sun muuta? Se jatkuu taas ensi talven. On kyllä ollut oikeastaan mukava savota siinä mielessä, että mitä sitä on ajettu? Se on pari kuukautta suunnilleen on koneet olleet siellä. Ja niin ne koneet on ollut vähän pitempään. En muista tarkalleen milloin se alaa, kun minä saatan laittaa tuohon tekstiä, että milloin on alettu ajamaan saaresta. Niin. Se on joku 2 kuukautta. Se oli helmikuuta jotta, kun alettiin siltä ajamaan alakupuolta. En ole ihan varma, oliko tammikuun loppu. Niin, ei ole ollut epäselvyyttä, että kun tänne tulee tänne rantaan, niin eikö siellä joku aikaisemmin kirjoittaa, tai kysyy, että mitä tarkoittaa rantakuorma, niin se on justi se, mikä tässä, niin tehas, meri on tuossa ja tehas on meren rannassa, niin sitä sanotaan vaan rantakuormaksi. Tuolta kun lähdetään tuolta pohjoisesta tulemaan, missä ei ole merenrantaa likimainkaan. Seuraava merenrantahan on tuonne kun lähdetään, niin eikö se ole Jäämeri. Niin niitä rantakuormalla kun on tullut, niin. Ei ole ollut epäselvyyttä, että minne sitä lähdetään. Siellä on ollut kyllä joka päivä mistä hakkia. Ja se ei varmaan se arvio mikä oli se 14 tonnia, niin minä luulen, että ei se hirmu kauas jäänyt siitä tavoitteesta. Pitää joskus mainita, jos kuulee määriä, että niin ne tulee se meille ymmärtää yhtiöltä tietenkin se viikkokirje. Eikä on varmaan ensi viikolla ole kirjoissa ja kansissa, että paljonko sitä on mennyt puuta, että ne on varmaan mitattu melkein kaikki. Sisällä, että jos ei tuolla Suomen puolella ole sahojen pihalle jäänyt lajittelematonta puuta, niin tällä puolella ne ainakin on mennyt mittaan, kun ne on kaikki on. Kato, kun tulee puupääaut, niin. Tällä puolella ne on kuitenkin ollut tukit kaikki, niin ne on ollut kameramittaustavaraa, niin ne on mennyt kaikki tuon rätinkeihin. Suomen puolellahan jos jäävi kentälle, niin sehän saattaa joku päivä tietenkin mennä. Niin kuin nyt tehi kentälle puriin, niin tiedä millainen lajittelee. Mutta se ei joku yksi kuorma nyt minun tievosta. Eihän se edes ollut Saari-Savotalta tuo aivan. Anteeksi maanlaisuuteni, huomenna muutan kaupunki. Semmonen piti käydä Torniosta hakemassa puuhapussi osa rattaalta. Kuminvarsilamppuja ja jyllää tietenkin ja sitten niin tietenkin lampuja sitten ja tai kuminvarsilampun jalakoja ja itessään lampuja ja no eipä sinne muuta tainnut ollakaan. Ja sitten tuo oli tuo mikä meni pimmäksi tuo yksi tuuliohjaimen lamppu, niin niitä on muutama on varaosana mukana. Ja meni tuolta eilettään pimeeni tuolta auton perästä, mikä on tuo näkyy tuossa tuo kirkas lamppu, niin
meni pimiäksi. Minä tiedän, onko se, kun se on vissiin strandin se kumijalkalampu, tai no se, itse asiassa se varsi siinä lampussa, niin se on jo niin alun pitäänkin vähän semmoinen niin löysä, että kun se jäpäät sen lampun, niin se jääpi niin vähän pyörimään se lampu. Ja minä luulen, että se tuossa, kun se nitkua, kato pikkuhiljaa aijassa vähän liikkuu, niin minä luulen, että se on katkassut johot sieltä, mistä ne menee lampu sisään, niin siitä liiman juuresta. Hyvin, hyvin vahvasti epäilen, että ne on sieltä tuota poikki johot. Niin se pitää laittaa. Sitten tuo mikä on tuossa tuo kumivarsin valo. Täällähän tulee laivapuuta piitteosta. Ei laiva pääse tähän Kaaliksin satamaan. Ja aijaa, terminaali aattolla. No siinä kans tultiin, joo. En kahtonut, että aio eteenpäin, vaikka vilikasinkin vähän sinne päin. Kyllä oli Torniossa taas yksi sankari sieltä, kun pitää nyt mitä Tervolasta tuli, niin Torniossa pitää kiertää siltä Torpin teollisuusalueen kautta, kun se on se siltaremontti siinä Nesteen kohdalla. Niin. Siellä oli sen Kilpisjärven tie, siinä liikennevalot toiminut, niin Kilpisjärven tielle oli niin kääntymässä. Ja siinä ootin, niin eikö autoja tulle, niin no yllätys. BMW-kuljettaja. Kylmän viileästi ajoin vain tuohon viereen ja justiinsa oli, että minä siitä lähden ajamaan, niin ei kun puikkasi tuosta nokaa eistä ja kääntyi sinne keskustaa kohti siitä. Piti sinne vähän jerikoja huuvattaa ja valoja räpytellä ja saattoi sen joku käsimerkkikin esiintyä tilanteessa, vai olisin varmaan niitä nähnyt. Mutta on levottavia sieluja. Semmosta. Minäpä lähden tuonne lasettelemaan, niin katsotaanpa mitä täältä löytyy tuolta suoresta. Nää jalat lukkoon. Ne on sen verran liukasta tuolla lumeen alla. Täällä ei hirveitä oo. Minä luulen, että nämä tulee tästä, kun kehtaa vaan lokata ja sortteerata näitä. Tuolla oli vielä muutaman koivupinon alla 5 tukkia näkyy olevan. En tiedä, kenen ne on, mutta ne lyhyään nyt tuota tälle numerolle, mitä minä tästä nyt nostan. Johtaja tulee, se oli tuossa tehtaalla justiinsa. Tulee viemään meidän maanomistajalle kuorman tuolta vasemmalta haaralta. Ja sitten se tulee keräämään loput, kun se tänne jääpi kerran. Se vaan viepi tuohon mantereen puolelle. Niin saapi käydä hakemassa ne lopuun. Sitten se on niinku ohi. Ice road season is over. Oho. Helvetti, sehän oli kuin minne se osui. Lokaasuojanko se lensi. Mä en tiedä, onko mulla tuo mikki päällä, kun oli tuossa vastaanottimessa virta vähin loppuun. No totta, se lattaa. Täällähän oli paljon tällä lumeen alla. Ei muuta kuin kyytiin vaan.
Taikaa mulla peruuttaa tänne takaisin ja ottaa sitten nuo pikkutukit tuota. Pikkutukit viimeisenä tähän päälle ja. Ei tarvi noita, noita on pirun niin paljon, että tuota. Ja mulla pitää nuo pikkutukit purkaa, eihän sillä ollut mittaajaa pirun paikalla tuolla mittakopilla. Niitä pysty sahalle viemäänkin. Niin. Käyvät tuota kahtomassa, että mikä on tuolla eessäpäin, ei hoksinut äsken käyvät tuota kahtomassa. No, irtoa. Onko ne tätä samaa numeroa? No, kello on vielä kun jalat on maassa, että onko täällä lisää. Tuostahan on niinkin hurja matka perruttaa kuin 30 metriä takaisinpäin tähän. Noppemmin varmaan perruttaa kun alkaa lemppaamaan eestä. Paljonko noita on? Noita on joku varttinippu tuossa nyt. Pikkusi. Tavallaan jalat levällä. Annetaanko sittenkään on? Annetaanko sittenkään olla? Minne se lenti se pätkä? Ei se vissiin tuuho otti tuon peltien tuossa jälkiäänäkin. Kuiva oli peru tuon kuusen pätkä. Alhaalla tämän matkan verran. On sama numero se. No. Vielä taukoa pitelemässä tässä samalla. Ei tarvitse koko pääsiäistä istua täällä. Pääsee tuota hallille laittelemaan tätä vehkeitä. Mitä täällä? On liukas, kun nää jarrutin, niin meni suht tönkki. Hyikö on liukas? Kylläpä lorisee vesi komiasti. Suolapaska. Tarttunut tuohon runkoon. Pysyyköhän? No, se luiskahtaa. Niin kävihän se eilittäin, kun minä pikkutukkia lastasin tosiaan jängälle. Ihan tasamaalla. Jalaka lähti alla. Melko lailla piti käydä tuota sivuikkunaa vasten tuossa makoilemassa. Oho. Kuusi, tämä on vielä päälle saas nuo pikkutukit sitten. No just osa kouralliset laittanut pohjiin. Mietin miksi siellä pohjallisia laittaa. Sitten tuolla minä jollain videolla olen puhunut niistä
yksistä puista, kun niissä on se 000 numero, niin no nyt se just se äsken tuli viesti, että nyt sille on tuota eränumero olemassa. Nekin saa viivioon. No viime yönä on tuota meidän auto juontanut ne tuon asfaltin varten, ne niitä siirtelivät täältä kaikki laittaa myöten keräsivät vai siihen purkivat, mitä ei pystynyt työllä purkamaan minnekään. Niin, minä siihen nyt siihen parkkipaikalle vien nuo pikkutukit. Jaa, se oli tuommoinen pätkä, niin se on tuollakin. Samalle parkkipaikalle vien nuo pikkutukit ja siitä otan sitten ne havukujut, mitä oli sillä numerolla. Semmoinen hommeliin. Tuossa näkee nyt hyvin tuo hiekan tuota hyödyn ja edun. Mennäänpä ihan maanjalakaan tuonne katsomaan. Kun se kivi, eli onko se 4-8 millistä, niin sen kun paat tuonne rattaan alle, niin sehän on vain siellä. Niin nythän tämä tuli tämä hiekka, niin se tuli renkaan mukana tänne, minä perrut. Tämä on ihan pitävä tämä. Tässä on aivan kusiin liukas ja tuossa on, ja sitten kun on paino päällä, niin se pitää tuota rataa hyvin tuossa. Elikkä tähän veji. Ja tähän meni semmonen, mitähän minä sanoisin. Puolikkaan pistolapi oli sen kun nakkaa, niin on yhteensä on hiekkaa tässä sen verran. Ja se autto tuota, tuossahan on 1, 2, 3 metriä pitkästi on tuota hiekkaa, niin se hiekotti tuonne keulalle asti, sitten loppu renkaasta se hiekka. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 15 metriä niin vaikutti tuo hiekka. Se on vielä täällä, niin täälläkin vielä niin tuota, on pitävätä. Ehdottomasti jos vaan autoa saapi tuota, hiekottajat sopimaan laittaa. Ne ei niin kalliit ollut nämä. Nämä oli, jos en väärin muista, niin olikohan se 24 000 ruunua pari näin, eli se on joku 2200 euroa nykykurssi. Ja siihen miettii sen, että ne on kuitenkin 5 vuotta paikallaan tuossa. Niin minä luulen, että kyllä monet ketjutukseen niin menevät ajat niin maksaa tuolla hiekottimessa. Ja sitten se, että pystyy risteykset hiekottamaan, kun tielle tulot, niin etukäteen ajat ees taas siinä vain. Sinähän saat niinku poikkitien hiekotettua ja saapi sen risteyksen tietenkin ees taas hankkaa siinä. Saapi hiekotettua. On siitä mitta muuta ollut hyötyä. Ne kyllä maksaa itsensä takaa. Nää näistä on ne 3-4 vuotta puhunut noista hiekottajista, nyt ne on tullut.
Olihan mulla omissa autossa. Kahdessa autossa oli hiekottajat. Sitten tuli se risuauto, missä ei ollut hiekottajia. Niin. Sitähän oli vähän niinku maksullinen nainen ilman myytävää tavaraa. Jos tälleen sivistyneesti sanot. Toivottavasti ne mahtuu nyt tuohon. Autopäin. Ja kun nosturin kiipeet, niin hän näyttää, että niitä on monta kertaa enemmän. Niin ja sitten joo, kun se sillä tosiaan sillä risuautolla silloin, kun puita ajoivat mulla niitä kuskit ajoivat tuolla Halstaviikissa silloin sitä Volvoa sitten. Niin ne kantavat hiekkaa niin rungon päällä lapioivat aina, että saavat hiekottaa tarveen vaatii. No sehän tuli komentokontrolli paikalle. Niin siitä tuli reilu 3000 ruunun sakko, kun oli niin hiekat rungon päällä. En alkanut siihen Volvoon laittamaan hiekottimia, kun se oli niin kuin hävityslistalla oli se auto. Melkein siitä asti, kun minä tuota sen ostin silloin. En alkanut siihen laittaa hiekottajia. Käytettyjä oli kyllä saatavilla vaikka kuin mahdollista. En alkanut asentelemaan. Naputtelemalla. Jos nämä saas mahtumaan tuu. Minä epäilen, että ei mahtu. Mutta saas mahdollisimman paljon kuitenkin mahtumaan, että ei tarvitse alkaa siirtelemään kovin paljon autosta kärryyn ja kärrystä ahtoa. Ei nämä on mahu. Pakko laittaa tuu. En sano vielä. Mahtuu tai ei mahtuu. Tää näytä miettiä. Kävin ihan varalta tuolla perällä tosiaan ajamassa mutkan, kun noin yöllä täällä keränneet noita jämiä. Niin että minä käyn vielä päivän näössä kahtomassa, mitä ne oli. Ne tiedot, että ne on ne yhdet kuusitukit on siellä koivukasan alla. Ne oli vieläkin siellä, onneksi kävin. Ne oli polttopuksin menossa siinä, niin nehän olisi äijä ihmetellyt, että jos sieltä olisi tulee eri firma auto hakemaan ne polttopuut, niin ne olisi vienyt ne kuusitukit sinne äijän pihaan, niin se olisi ihmetellyt, soittanut mehtäyhtiölle, että täällähän on kuusitukkia, niin niitähän olisi noottia tietenkin tullut, että miksi niitä meni isännälle polttopuina. Kuusen tukkia. Niin vielä tuohon hiekotin asiaan, niin se jotka ei ole hiekottimien kanssa koskaan ajanut, niin ne ei niinkö tiedä, ne vaan
Niillä ei ole niinku mitään käsitystä siitä, minkälainen hyöty niistä on. Se lasketaan aina vaan ylimääräisenä kuluna, jos se on niinku jotenkin normaalista poikkeaa vaan niinku se varustelu. Se on vaan aina hirmuinen kuluerä. Ja kuitenkin loppupelissä niin se auttaa niin paljon ja jouduttaa työn tekemään. Ei tarvi odotella hiekotuksia johon, että käykää hiekottamassa joku mäki tai muuta vastaavaa. Ja sitten se ketjun laittamiseen menevä aika. Sen voi sanoa aina, että se on niin kuin koko stoppi on niin kuin sen ketjuhomman kanssa. Siinä mennään aina vähintään puoli tuntia. No sanotaan puoli tuntia karkeasti. Ja sen kun laskee, että se on mitä ne kuski maksaa tänä päivänä per tunti. Eiköhän tuo 350 ruunua tunti. Niin. Jos se auto ihan aikana laittaa 560 kertaa kettingit vaikka 5 vuoden aikana, 6 vuoden aikana, niin sehän tekee jo 3 kertaa, jos 15 000 ja 17 500 ruunaa. Se on jo melkein hiekottimiehiin. Tai yksi hiekottaja on jo niin maksettu sille. Jo pelkällä ketjun laittamisella. Plus sitten se, että jos se tökkää johon, niin mäkketä. No menee se ilman kettinkään, mutta se ei meekki. Meekkä, niin mitä siinä menee aikaa sitten, kun värkkää siinä mäessä. Se on äkkiä 1 tunti menee siinä ja niitä 5 vuoden ajalle saattaa sattua useampi niitä. Niin tuolleen kun miettii ja karkeasti laskee, niin se on auto iän aikana, niin siinä vähintään omilleen pääsee. Niin se on laskettu. Ja tänä talvena niin on monen kertaa on todettu jo, että on se hyvä, että on hiekkalaatikot. On moni muukin auto sanonut, että se on hyvä, että teillä on hiekkalaatikot, että se on auttanut paljon. Semmonen mainospuhe. Niin ja ne, jotka sanoo, että hiekottajilla ei tee mitään, niin todennäköisesti ne on käyttänyt tuota sähköhiekottimia. Niin, koska minä en ole koskaan kuullut mitään hyvää sanottavaa niistä. Ei täällä ainakaan. Täällä on jännä Ruotsissa, niin Ruotsissa jos otat Scanian, niin ne tulee automaattisesti Autolainin sähköhiekottajilla ja ne maksaa. Olikohan se nyt, kun meillä siinä tarjouksessa silloin, niin kun ne sanotaan Autolainin hiekottajat tuli. Ja se johtaja sanoi, että se on sama kuin me peruutaan autokauppa silloin, jos se tulee automaattisesti. Yli 40 000 ruunua maksoi ne Autolainin sähköhiekottajat, mitkä ei toimi päivääkin. Meillä on niitä laussa tuolla, niin onko niitä 5 vielä niitä? 4 vai 5 niitä hiekottajia. Vanhimmassa siinä toisessa Mersussa, niin siinä on toisella puolella se Autolainin hiekottaja. Niin silloin kun laitettiin paikalleen se siihen, niin eka talvena se juuri toimi, kun koko ajan pidit lämpöä päällä siinä. Se ei edes tullut se kivi läpi siitä. Tästä se tulee läpi hiekka, mutta meillä on vaan nyt ollut se ongelma, kun meillä on niin märkä hiekka. Niin se pakkautuu, kun se on kiilan mallinen tuo hiekottaja. Sinne kun paat sen märää hiekan ja sitten kylmä ilma ympärillä on, niin se tarttuu sinne laitoihin. Niin se jääpi niinku jummiin. Se tekee niinku semmosen vielä lisää kiilan siitä hiekasta sinne sisään. Niin se ei tipu siihen rullan päälle. Niin jossain mäkipaikossa, niin kuin monessa muutamalla videolla on käynyt rautakangella lyömässä sinne hiekottaja, että se puhkaisee sen ja että ne tippuu ne hiekat sinne pohjalle, niin meillä on ollut vaan se ongelma, että se jäätyy tuohon lootaan se hiekka, kun se on ollut niin märkkä. Se oli nyt puhe, että se heti alkukesästä otetaan hiekat sinne
meidän hiekkakon. No itse nyt on mennyt, no siinä vielä on joku kuutio ehkä jäljellä sitä hiekkaa vähän reilu. Me 15 kuutiota otettiin tuota hiekkaa ja siinä on 4-8 millinen kivi seassa. Se ei maksanut montaa tuhatta ruunua. Olisiko se joku 5000 ruunua maksanut se 15 kuutiota? Se on se ollut. Ja siinä oli vielä suolaa vähän seassa, mutta me ollaan itse lisätty suolaa sitten siihen. Niin. Ja se ennen kaikkea se vaiva. Mukavampia se on tuosta napsutella, kun se lapioi. Nämä ei mittaa saarnoja, nämä ovat omia kokemuksia. En kyllä edes tiedä, onko mulla tuo mikki edes päällä. Kyllä siellä on palakki näkyy. Näkyy punainen patteripalakkikin ole. Minäpä vaihan tässä kameran vielä. No niin. Nyt on toinen kamera päällä. Alkaahan se vilikkumaan. Tässä välillä ei ollut pinoja alun pitäenkään ja mitäs täällä? Täällähän on vaikka mitä. Toisella haaralla en lähde enää käymään, kun se sanoo toinen kuski, se kävi tyhjintä, että siellä ei koivut mitkä menneet sille isännälle. Onkohan ne tulossa johtaja missä jotain? Joko Ante on tulossa? Saattaa olla, että se on purkaus. Purkautumassa. No, ei se minä ajan tuo. Vähän se jään tästä perrutta. Niin pirun liukka tuonne mä puraat tässä. Mikä se näille? Joo, nämä on näitä numeroita. Tuolla on taas jotta 6 tukijämiä. No. Pannaanpa siitä Jaa, se jäi vähän tuo. Jäi vähän. Joo, nämähän menee kyllä. Menee ei niitä aivan yllä tuolta ottamaan pikkutukkilois. Annapa puheelin tuohon näköiselle näkkiin.
Kuuluja on tuon verran. Pikkutukki on tämän verran täällä haitalla. Vannamainen sinkka. Siellähän on muutkin. On eri numero. Eri numeros. Noin. Mä pitää noin kuusikokin nostaa sitten erilleen. Jaa. Tää meillä pankkoja tietenkin siirrellä vähän. On kyllä lupsakka keli, kostea, mutta mukava semmonen. Ei oo kylmä eikä. Eikä tuuli oikein. No vähän heiluu männyllä tuossa, mutta ei niinku häiritsevästi. Heti. Oliko sinne hirveästi ollut leimoja tuossa, kun on tullut. Siitä kunnolla näkyy. Nivullinen koemu. Plus sitten nuo pikkutukit vielä tuosta. Loput putoo asfaltilla, niin jos ei mahu sinne, ei mahu, niin hän saa milloin vain tuossa tervatien varresta. Oi, siellähän on joku roikku. On ne sitkaita nuo okset. Nyt selä aikana veivasin sen. Siellä on joku vänkkänä on tuolla luukon puolella. Rupesin kivestämään, menee nyt sisäänpäin sieltä. Vapuunko pääsiäisen viettä? Sen viikolle lupasin taas semmoista vaihtelevaa kelliä. Mä pitää melkein tuosta vähän se ravaat pyyhkästä pois pinnasta. Se, kyllä se pakkaskeli ja lupaa sitten irto tuota paskat pois tuosta suhhaatta, että eikö sen kummemmin alakaan tuota hankkaamaan, mutta tuota, ja saa tuota puhtaaksi nuo, mitä pitää laitella tuossa. Niin. Ai ja auto halliin melkein, niin saa hallissa laitella. Lussa keliä se vissiin lupasi pääsiäisen ajaksi ja tämmöstä harmaa.
harmaata keliä, lonkero harmaata keliä. Lonkero harmasta tuli mieleen, että käydään melkein tuota muutama lönttä hakemassa tuota aamupalaksi. Ei nyt aivan nippua ollutkaan niitä koeja. No. Sillepä nyt sama. Laittaa tuota vähän tuntia lisää, niin tuota, tai ilmoittaa tuota konttorille. Niin tuota. Yleensä nämä spesiaalihommat ja tämmöiset lanssi- ja siivoushommat, jos on joutunut keräilemään jotta tielinja puita, niin Ei siitä oo tarvinnut koskaan tapella, että tuota. Jos sanoo, että tuota, jos pari tuntia saa siihen. Tekee kuitenkin aika paljon. Ei se saatana noin natiisen ja titiisen, jos on vasta. No on sitä tietenkin kyllä lastattu tälle viikolle taas. Vaikka kun torstaa aamuosta menossa. Yletin niin kuiva tuota sisäästä. Se käy sen nitiseen ja näkyy. Meneekö joo, ihan kuiva ruosteen, niin raita on näkyy tuolta liukupalasta se remissi. Se narisee. Mutta tuon liukupalan tuo viiva näkyy tuolla kyleessä, niin aivan on kuiva ruostettu. Kato vaan minkälainen rösöitys lähti, kun katsoin ihan muualle kuin tuonne minne piti. Tää sit tosten tuolla asfaltin varressa, kun näkki, että mitä siellä on puuta, että se on tuota. Ei, että nyt ihan tuo. Jaa, se on tuolla välissä, että puristetaanpa tuolta, niin se tulee noin muiden mukana tuolta. No, nyt vähän auki koorat, jos se sattuisi tippumaan siitä. Otetaan tuosta niin. Naarin johtajalle tuossa puhelimessa, että kesää kun koittaa, niin äijä, jolla on mönkiä täällä saaressa, niin sehän pystyy hinnan laittamaan kohille ja sitten hän saattaa ajella teille tuolta noita katkenneita noita koivun pätkiä, mitä on tuolla pitkin tien vartta polttopuiksi. No vielä jäi yksi. Niin, ja kai minä pystyn sitomaan, mulla pitää vielä tuosta nuo. Minä pitää nämäkin vielä sotkea johonkin. Johonkin sekkaan. Eikö oli ihan täällä nuo. Joo, nämähän saavi puottaa tuonne tuo. Kuusitukki pinnaan.
Siinä kate vissiin oli, no pakitellaan vielä tuon vähän, että saa pinnut. Saapi nuo Glentimmerit tuosta kyyttiin. Niin, mulla oli jouset yllällä. Silläkö se oli vähän semmonen remuaja ja rynksyttäis. Mä tönkkilukko päälle, niin lähtee sit. Varmasti liikenteessä. Siihen. Onhan taulla nyt jouset. Kakeet sä tuohon omalle paikalle. Hän on varalta kahtomassa tuon nipun takaa osa. Tuossa on vielä yksi koivu, tuo pitää nostaa kyyttiin. Täällä on mitään kyllä. Tuli vaan nakeiltua tuo. Mennään tuo puoli nyt lukkoon. Oho, se meni vähän niinku ohi. Vähän niinku ohikin. Vähän niinku ohi. Linja ei ole likimainkaan. Tuo sovi mennä tuommoisen. Joo, niin nyt tuota, kuulosti, että meille tulee tuota etelästä, niin etelästä tuota, mikä se nyt? Jaa, se oli moottorikelekkä. Etelästä tulee ekstra autoja ajamaan, että saadaan varmasti kaikki. Meillä on niin maata suotiilla puita. Niin tässä se huomaa sen tämän logistiikkaketjun toimintuun, että niitä saadaan tuolta tilata. Niin sehän jäi nyt se yks koivu mulla nostamatta. Minkä minä apaan siihen merkiksi sitten sen? Kyllä. Annaan tuomu. On se jännä, että se ei kelekalla liikkua, niin miksi ne, kun ne jäävät sitten kyttämään tuohon? Tuossa on selekosta vaikka kuimma-auton lähteä ajamaan muualtakin. Ootellaan niin pitkä, että puu-auto lähtee, että saavat jatkaa taas tietä myöten ajaa. Lähtikö ne jonnekin? Ne näkyy äsken käellä huitova jottossa. No.
Tää oli liian ristises. Kyllähän näistä nyt jonkun, ei nyt ihan, mutta jonkun näköinen kuorma kuitenkin tuli vielä. Kannatti tuota lähteä. Kohta soipittu, missä oot. No niin, minä arvas. No niin. Tässä on risteyksessä laitan lentimereitä justiinsa kyytti ja sitten on valaamis. Joo. Joo. Missä ne, niin on... En oo. Tai... Niin, en minä tiedä, jos on käynyt, niin tuskin muista, että on käynyt. Oi saa. Niinkö? Jaha. No tuu, mulla ei koko 3 kourallista, niin minä lähden. Joo. Joo, hei. Joo, ei ollut luurit päässä. Piti tuota vanhaan tyyliin olokanpäin korvan välissä pitää. Siinähän se meni. Oh. Siinähän se meni. Ei vaan enää nykypäivänä ruumi roppa kestä enää noita vanhoja. Joskus kun on jostain luureen handsfreeistä loppunut virta, että on joutunut tuota käsissä pitämään puhelinta. Helvetin on varttitunnin jälkeen, niin alkaa pistelemään käsivarteen, kun ei veri kierrä enää. Niin miten sitä ennen aikaa on, niin monta tuntia pitänyt puhelinta korvalla. Pitääkö vielä viimeinen tassaus tehdä siihen? Se on niinkö meikäläinen osalta slyyt tämä savu. Otetaan vielä tuolta tuo yksi koivu, mikä on tuossa näkyy 3-metrinen tuossakin. Kuitenkin joutuu tuosta nostelemaan noita pikkutukkia pois. Pannaan ne nyt siihen kyyttiin kuitenkin. Painetaan vielä, että ne ei tule siitä omiin päällään. Katsotaan vielä. Ei täällä on mitään. Takaan ei. Ei muuta kuin lemppaamaan. Totta se on ääpynyt tuosta. Kelekka. Näin tuota näin. Jeletä nuo kääntyy tuosta. Eri suunta. Ressu kiinni vielä.
nousi. Miten se noin verkkaisesti nousi? Semmonen kyyti siitä tuli. Semmonen kyyti siitä tuli, joo. Käymäpä vielä. Jääreunalla, niin otetaan siinä. Potretti vielä. Ui. Oho, mitähän minä olen täällä ollut kirjoittamassa vissiin? Piipannut tämä puhelin ennen. Piipannut tämä puhelin enempi ja vähempi. Kerkesiköhän se tänne pielekin. Rantautui. Ei se vissi vielä. Ei tule ainakaan torpedovaloja enää mistään verakon läpi. Siellä joku mökkiläiset on tuolla, oli vissiin tuolla viereisellä saarella tuolla, niin näkyy tuolla jäätien laijassa parkissa oli auto. Käydäänpä ottamassa siitä kuvaa. Kuva, otetaanko? Tää ottaa vähäksi aikaa kameraa pois päästä. Tupekuva ja ei tupekuva. Tupi ortu, not tupi. Siitä otetaan vielä solidaarisen median niin kuva. Oi. Heti alako niinkö suu napsasemma. Semmosta. Nyt tulee Ice Road Truckers -draama, kun taitaa aija samalla puolella kuin minä. Joo niin, on menneet kepit sen taakse piilo. Petri vasemmalla, joo. Ice Road Truckers -draama. Ekä näytin. Joo. Poika on O2. Ei se huomannut. Ei se huomannut. Ei katse. Mä alan tuossa puhelinhommille. Pitää vielä soitella tuossa asioita. Niin, ei mitään. Saari Savota on loppu ja
ajan tuohon asfaltille, niin nakkaa vaan nuo pikkutukit pois ja siitä otan havukujut, mitä on tuota juonettu, mitä ei ole pystynyt sisälle ajamaan, niin nostan ne vaan kyytti, niitä ei varmaan kuin puoli nippua. Siinä ei nyt ihmeellistä tapaa, ei mitään, over and out. Lupaisin ensi viikolle pakkasia. Niin. Pesasta tuosta irtopaskat pois. Pysyy vähän jonkun päivän puhtaana. Semmonen homma. Nyt on tuota... No, mitä tuo? Saari-Savota on ajettu finaaliin. Otetaan täällä koukku. Koukku on tuttu. Miten se nuhi? Sopivasti mitoitettu, jos me tuota irtoaa nuista, niin ei yllä tuota tuon tiehen asti. Semmoinen. Minäpä alan tuota pesurit kantamaan esille tuohon. Alan viruttelemaan. Sen verran on vetinen keli, ettei kehtattu. Isommin kuvaus hommia touhuta, kastuu nämä kamppeet. Semmonen. Tuotaanpa tuossa, jos sovin vielä kuvattua. Minä aloin täällä lamppuja laittamaan. Tuo. Kumivarsilamppu ja sitten siihen tuuli ohjaa. Mä nähdäänpä sitten. No joo, vähän väliaika raportti. Toinen puoli on huuheltu autosta. Vähän hengähtää. Melko lämmin oli tuo toppatakki päällä. Melkoinen ero siinä on tuossa. Tuolta puolelta on niinku huuheltu tuosta. Siinä näkyy naarmu. Missähän tuommoinen naarmu? Niin, veellä huuheltu vai ja sitten tässä on pineelineet. Pineelineellä tuo puhtaampi puoli. Näitä ketjuja mitä on hangannut, näitä en saanut pois. Semmoinen. Minäpä jatkan huuhtelua, niin pääsee tuota kaupassa käymään. Siimalämpöpumppu surra. Surisi sitkin, jos kuolis. Kärry vielä virrautelle. Auto se alkaa olla. Kutakunkin puhaa, ei se mikään näyttelypesu on, ei se ole tarkoitus. Irtopaskat savi pois. Suolaa niin maat on kylvetty, niin pestä pois nuo. Nuo ne pahimpia on nämä justiset. Tuota hiekkaa on. Tarttuu tuo runkoon tuo suolahiekka, niin se hautoo sitten. Sittenhän se on ruosteessa, sittenhän se on hirveän näköinen. Mennään äkkiä vanhan näköinen. Semmoinen. Jatketaanpa harjoituksia. No niin, nyt se pirissi on tuota verstaassa sisässä. Alkaa kahtelemaan tuota. Siinähän on johtovika, sehän vähän se
Vähän sen killottaa sillä valolla. Missä se vois olla vika? Pitääkö ne kordonpölyä hankkaa? Mikästänpä tuo tulikku ensin tuosta pois. Ei tämä katon kyllä hyvän näkee, tässä on mitään tässä. Se menee tuonne toiselle puolelle, mistä se menee. Ei oo tuossa. Eikä ole läpiviennissäkään vika. Tapa ottaa otsalamme. Eilen lataasin vielä täytteen tuon. Lampun. Katsotaan mistä se menee. Nämä allergia aiheuttavat roikkuu tässä tellingissä. Piti melko tarko aijakka. Että sopii tuota. Pitopi. Siirrä se ovetkin. Se on tämä. Minne se meni? Tälle puolelle. Katsotaan, onko täällä jotain. Oi jumalauta, tämä on. Tuossahan se on se vika. Eikö oo? Minne se meni? Tuo, joo, hapettu. Hapettunut on. Joo, aivan nyt piti tässä punavinkolla pimme. Joo. Siinä oli vika. Katsotaanpa kuuleeko sitä mitään. Lepaasta kun tuo. Tuo. Kompuran pistin päälle tuo. Että alkaa rasvaamaan. Siitä on pedo. Hapettu. Ei ollut tommosia suojattuja liittimiä. Oli monta avonaisia liittimiä, mutta tota. Mennään se niillekin. Mennään se niillekin. Ruku ei jaksis tätä kameraa otti kohtatelinettä viritellä. Otetaanpa tuosta tuosta. Pahaa. Thank you.
Siinähän ne näkkii. Näkkii mitä näkkii. Tai näkkii mitä, se näkkii mitä tarvii. Laitan mä siitä vähän tuota hapettunutta. Hapettunutta tuota pätkää pois, ei tarvi hirveästi. Vähäisen. Mikä se oli? Se oli tuo tossa. No. Mitä kautta ne menneet? Ne johtuukin. Tuostahan ne vissiin meni. Onko ne kaikki? Montako tässä on? Saisi nämä ruskeat täältä urkittua niin tänne julkisuuden puolelle. Pannaanpa se heti siihen. Heti siihen takaisin. Pitemmästi kuorta pois, kun ne pitää tuota kääriä yhteen. Ehkä aavistuksen verran liian isot nämä 11-set, niin kuin näissä asentajahanniskossa. Nämä on menneet niin vähän liian, mutta taas olla enemmän ihon myötä. 10. Nyt tässä loppu tuo kohisiakin. Humisi. Tuo on vähän semmosia ihme lerppuja. Se vissiin tämä kyllä on muuten kuivan näköinen. Se on vaan vissiin, kun sehän oli silloin, kun minä noita asentelin noita sivuvaloja silloin, niin sehän oli auki, jos muistat. Eikö se autoesittelyä tei silloin? Sehän oli ravollaan tämä kans. Nythän niiden pitäisi tuota skulata. Jumalauta. Ja aamulla kun meni tämä meni näkyy pystykuvalle, mites? Ei sen kyllä pitäis kääntyä tuota. Oliko se mulla vaan väärässä asennossa, kun minä starttasin? Se on nyt se peli. Olipa nätti jutska. No, ei se haittaa, vaikka siihen otti tuota. Tää otin tuolta osaa rattaalta tuon lamppuja siihen. Emme meillä oli varastot tyhjinä. Minkä minä opan tähän kameratelin? Se on helpoin, kun käy vaan hakemassa se. Mutta laitetaan tuo. Elikkä tämähän on niinku jäykin kohta tässä. Tämä varren kohta. Minä olen laittanut, työntänyt sitä vasten tuon lampun. Ja sitten lähtenyt täältä kiertämään vain ympäri. No, se on siinä.
Se oli kivuton korjaus. Kerrankin. Yleensähän se on kauhea voimalaitostyö. Tuotapa ei vie kovin kauas, kun se pitää alkaa rasvaamaan kohta. Tuli ihan sitä vähän puhta. En ihan kaikkia näitä alakelta. Peremään. Sieltä on valunut tietenkin katolta. Kakka. Puskuri oli melko semmonen hapettu. Lähti ihan tuo puhta. Niin nämähän on siis, niin on kyllä se vissiin siinä videolla, kun näitä laittelin näitä valoja. Meillä on nuo. Pimperävalot on niinkö omalla katkaisilla ja niin se on varmaan kaikilla muilla, kun nehän pitää saada tuota poliisien takia tuota sammuta. Siitä. Minä palaan tuosta selvittää ja ottaa vaan sen kansi kiinni tuolta, kun omaa sit on nähnyt jo. Niin. Tuosta nipparit alkaa katkomaan ja panna siihen uusi tuikku. No joo, siinäpä on mennyt puhelimessa ja johtajan kanssa höpöttäessä. Semmonen se oli operaatio. Kutiste sukkaa sun muuten. Kutiste sukkaa sun muuta laitettu. Ei kat siinä sen kummemmin. Nyt palaa kaikki valot taas. Nosturi pitää vielä rasvata. Sitten kat alakas tuota B-sies-vappa. Pääsiäisvapaa alakas, joo. Ei mitään. Hyvää pääsiäistä kaikille just tuota. Ei aikaisemmin tässä nähdä. Ja en tiedä milloin tulee ulos tämä. Voi tulla myöhässä pääsiäistä toivotukset, mutta toivotettu on kuitenkin. Niin. Katsotaan mitä tässä keksitään vielä. No joo, tuossa rasvasin nosturini. Oonhan minä vissiin joskus silloin ensimmäisellä videolla näyttänytkin rasvauskohteet, niin mutta laitetaan vielä kerralla tai keikittä kerran tuota, niin muistuu pahan mieli. Tuossa välitangossa ja tuolla molemmilla puolilla samoissa kohti. Sitten on vaaka riipukkeelle tulle liukurille on tuossa. Sitten on riipukkeen ylätapille on tuolla takana. Tuossa on alatapille nippa. Ja toinen on tuolla. Ylettimen ulompirulla. Ylettimen ketju ylempirulla on nippa on tuossa, mutta se on toisella puolella. Sitten tuolla on nippa. Anteeksi, hiekottimet unohtu. Molemmilla puolilla on tuossa laakerissa on nippa. En tiedä, näkyykö se kamera tuossa. Tuolla on nippa taittopuomisaranalle. Tuolle tapille on tuolla näiden letkujen tuolla välissä. Tuolla. Tuolla on yksi nippa. Sitten tuolla on kolme. Kolme nippaa on tuossa päällä.
taittosylinterin yläpäässä on yksi nippa. Sitten kun tässä on tämä kääntöpöytä, kääntöpöydälle on nipat tuossa. Sitten tietenkin nämä lukkojen nuo nipat on tuossa, rasvanipat. Tukijalakoille tuolla on tälle lukkotapille. En laittanut nyt, kun on pelannut hyvästi nyt, niin en laittanut niin. Sitten on, tuossa on tälle rullalle, mikä tuota luistaa tätä, eli joka nostaa jalan. Tuolla on rasvanippa. Tukijalan saranatapille on tuossa ja toisella puolella tuolla. Sitten on, tuossa on tähän maljaa, eli tähän tyvelle tuota menee tuosta vaseliini, ja toisella puolella on syvennyksessä nippa. Täällä on joka on tälle niin kuin ulkopuolella, ja täällä on sitten syvennys, minkä sisässä se on. Täällä ei ole mitään, tukijalassa on samat tuossa kääntöpöydälle. No tietenkin joo, sit nostu. Sitten mullisilmä, miksi tätä nyt kukaan niinkin sanoo? Elikkä sehän pitää jostain joustaa tämän nosturin, kun takapäästähän se on kiinteästi kiinni tässä telineessä. Tämähän on niinku kaikissa. Muistaakseni isommissa tonnimäärissä, missä isot tonnimetrit on, niin niissä ei muistaakseni oo tätä. En korjatkaan, jos on väärin, mutta tässä kympissä niin ei oo. Tai siis on. Elikkä se nosturiteline joustaa, niin se tämä etulaita joustaa sitten tästä. Sehän revisi muuten kappaleeksi kaikki, kun jos tätä ei just tuossa. Niin siinä on kaksi nippaa nostosylinterille. Ja sitten nostopuomille on, kiivetään tuonne päälle, niin siellä on yksi nippa. Tälle puolelle ei mitään, kun ne on samat. Sitten yletin pitää, minä olen sen viikko sitten rasvasin, niin eli tämä kettingin samanlainen rulla kuin tuolla on, mutta se muistaakseni on isompi. Niin pitää yletin työntää ulos, niin se tulee se nippa tähän. Niin tästä pannaan sitten eli ylettimen sisempi rulla, siihen pannaan tuosta rasvaa. Ja hiekottajassa tietenkin on tuossa. Täällä on sitten niin näytin tuossa ja tuossa. Siinä meni taisi olla, ja tuossahan se osti se ylettimen ulomarullan rasvanippu. Miten se Mersussa, kun en muista? Se Mersussa ei taisi olla olokatappeille. Rasvanipat, en ole nyt perehtynyt tähän. Muistaakseni sen vanhemmassa ainakin, sen muistaakseni laitettiin. Täällä ei sitten ole mitään. Semmonen oppitunti vielä tähän. Pannaanpa tuo karttakeppi tuohon. Niin semmonen oppitunti tähän vielä päivän päätteeksi. Nyt minä lähden kotiin. Pirkka-volkkari siellä jo käypi.